Paaseskin hommia maahan. Mitä tarkoittaa CT-pase? Se tarkoittaa siitä, että Mitä on niin hiljaa. helvettiä? Hei, ymmärtäkää nyt, niillä on kesälomaa. Vielä 2-3 viikkoa joutuu kestää sitten tää taas loppu. Hei, muistatteko te babun? Mä muistan sen, kun mä siitin sun äiti, se sai sut. Kun mä Niin. kahtasin. Se on Ootko aika ylpeä? kiva. Vittu, mä niin oon ylpeä itsestäni, että mä saan tollaista paskaa tähän. Miksi et sä asu meillä? Luuleeko sä, että mun kiinnostaa sun äitiis kattoo vittu yhtään enempää? No miksei? Se yksi iltakin riitti. No siinä yhdessäkin oli liikaa. Mitäs sitten? Tarviitko korokkeen? Pidäpä se äiti siihen mikin päähän, niin me voidaan kertoa se, että mitä kaikkea kivaa sun tulevaisuutta varten sä ajat. Hei, mistäs toi Piatus tuli? Mitä tarkoittaa, kun kaikki sanoo älä vedä kuivat? Älkää puhuko, minun rupee naurattaa. Mä en osu oikeesti yhtään mihinkään. Mä nauran niin helvetin. Oikeastaan mien käynyt hakee ES-tä ja Ei jumala. Hei, ootteko te ikinä syönyt ES-tä? ES-lihapuuteja. No hyvin. Niin tulee kunnon pärinä. Vittu daddy pöynä. Todellakin. Mulla on niin hyvä fiilis, kun mä saan sen tillimäret tänään sinne vittu laitteen. Minkä? Sanokko uudestaan, kun ei kuulu? Siis sain meillä neuvoteltua sopimuksen noihin sähkötupakeihin. Se on ihan jees. Vaan kun niitä oli kuitenkin tilaajia on aika jokunen verran. No 10% alennus. Se kasvaa mitä enemmän ottaa. Se kasvaa pikkuhiljaa. Eli suomeksi kannattais kaikkeen. Ai jaa, savujen läpi päähän kyllä. Sehän pitäis, jos kaikkeita ottaa, niin se kilppatilaus. Se tulisi ihan vitu halva. Joo, muuten niin siinä pääsee 1 € pois. Se 7 € Suomelle.